Hieno homma. Tähän vaan näin ja lähdetään tonne päin. Hyvä. Nyt ei yhtään tuu hoputetta, tai olipa pian olisi. Hienoa. Kytkettynä seuraaminen. Onko valmis? Liikkeelle marssi. Seuraa. Käännys vasempaan marssi. Juoksuu marssi. Seuraa. Käyntiin marssi. Seuraa. Täyskäännös marssi. Liike 7. Liikkeelle marssi. Seuraa. Istu. Käännös oikea marssi. Täyskäännös marssi. Liike 7. Kiitos. Hyvää reipasta seuraamista. Hieman poikittain siinä edessä, jolloin tulee semmoista kontaktia. Olitko se hieno? 8,5. Jalkaluksinetta. Lähdetään tästä edelleen tuonne päin. Onko valmista? Leikkiä marssi. Seuraa. Käännös vasempaan marssi. Juoksuu marssi. Seuraa. Käyntiin marssi. Seuraa. Täyskäännös marssi. Liike 7. Liikkeelle marssi. Seuraa. Käännös oikea marssi. Täyskäännös marssi. Liike 7. Kiitos. Erittäin hyvää reipasta seuraamista. Pientä nojaamista, perusasennut, täyskäännökset, kerta kaikkiaan loistavat. Jatketaan edelleen. 9. Liikkeestä maahan menossa. Mä sanon käsky. Häiritteekö se on vähän sinun pikkusen mäkiä, mutta ei se tuolla. Joo, se pikkusen oli huono, mutta ei haittaa. Joo, liikkeestä maahan menossa. Mä sanon käsky. No. Hei, Haka tänne. Vähän tänne pois. Siinä on niin mäkistä. No silti. Hyvä. Onko valmista? Liikkeelle marssi. Seuraa. Käsky. Maahan. Liittää. Palaa toinen sivulle. No niin, ei jää. Käsky. Kiitos. Mahtavaa! Kylläpä sä olet hieno. Ja luokse tuo on sinne vaan. 10. Ohjaa sun tuonne päin. Jätä koira. Kutsu koira. Sivulle! Kiitos. Hyvä suoraviivainen luoksettelu. Perusasennus hieman pientä ääntelyä. Hieno suoritus. 9. Jätetään tuonne päin seinään. Nyt taas mennään tässä niin voi ilman mitään. Onko valmista? Siis liikkeestä 7. Liikkeelle marssi. Seuraa. Käsky. Stop. Riittää. Palaa koiran sivulle. Käsky. Istu. Kiitos. Ja estehyppy. 10. Täältä tuonne päin. Laitetaanko
siihen. Joo. Hei, olisitko pitänyt korkeampaa? Ei, kyllä se oikeastaan. mulle käy, jos teille käy. Kyllä se riittää. Joo, hyvä. Islani. Hyvä paisti. Onko valmista? Käski. Stop! Voidaan luo. Käski. Istu! Kiitos. Annetaan se Antoni pistetty. Mä voin 10 kokonaisvaikutuksena oikein miellyttävä. Koira tekee erittäin hyvin ja reippaasti näitä liikkeitä. Yksi mikä siinä on, että nämä liikkeen välit on myös osa suoritusta, niin siellä on sulla koira sellainen levoton, jolta sieltä vähän paaruamaan. Kokonaisvaikutus 8,5. Hyvä. Kiitoksia.